Hasta la pasta, 3. jakso, mysteerihahmo. Suuri saavutus mustien timanttien osalta oli nyt ohi, mutta samainen luola, josta pojat olivat näitä tärkeitä rakennusmateriaaleja löytäneet, jatkui vielä syvemmälle, ja pojat pystyivät aistimaan, että luolan syvyyksissä oli vielä jokin erityisen pahaa voimaa värähtelevä lähde. He jatkoivat syvemmälle luolaan ja kukistivat useita peikkoja ja örkkejä matkallaan, kunnes he saapuivat suuren linnakkeen luo, jonka edustalla oli valtavan kokoinen örkkijohtaja massiivisen armeijansa kanssa. Tällä kertaa edes Fortionne ei juossut aseella ilmaa huitoen vastustajaan kohden räyhäten. Pojat taistelivat urhoollisesti pitkään ja hartaasti ja joutuivat välillä perääntymään jopa omaan kotiinsa asti varustautumaan ja virkistäytymään. Lopulta Snorrin nokkeluuden turvin pojat nousivat linnakkeen korokkeiden päälle ja jousiaan käyttäen kukistivat valtavan vastuksensa. Hiljaisuus valtasi linnakkeen ja he olivat helpottuneita todella raskaan mittelöinnin päätteeksi. Jälleen kerran he löysivät tärkeitä rakennusmateriaaleja, mutta tällä kertaa myös harvinaisen oloisia laitteistojen osia, joiden käyttötarkoitusta he eivät vielä tosin ymmärtäneet. Paluumatkallaan kotimajaa kohden he kuulivat luolakäytävässä ääntä. Joku lähestyi heitä kovalla vauhdilla. He eivät nähneet vielä mitään, mutta kuulivat tasaisia juoksuaskelten ääniä. Pian he näkivät luolan seinämällä valon muodostaman varjon. Hahmo oli valtava, suurempi ja vahvempi, mihin he olivat koskaan osanneet kuvitellakaan törmäävänsä. Pojat olivat hyvin väsyneitä ja peloissaan, mutta pojilla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin valmistautua kohtaamaan uusi vastuksensa. Ääni läheni ja luolan käännöksen takaa ilmestyvä hahmo paljastui. Pojat huomasivat, että heitä lähestynyt juoksija oli myös luolassa seikkailemassa ollut nuori sankari ja että valo oli vain luonut hänestä valtavan kokoisen varjon seinälle. Sankarimme sortseissa saivat huokaista helpotuksesta ja laskea jo raskaana väsyneitä käsiä painavat aseensa vyölleen lepäämään. Tämä uusi, sankareitamme lähestynyt mysteerihahmo oli täysin pölyn peitossa ja pitkän juoksunsa jälkeen vielä huohottava. Hän kertoi nimekseen Pelieli Mato. Pelieli Mato kertoi tulleensa poikien luokse pojille vielä tuntemattomasta osaa luolastoa ja kertoi heti ensitöikseen paenneensa valtavaa pahaa rölliä, joka viljeli täydellistä tuhoa ja kauhua eräällä luola-aukealla. Fortionne vaati saada tietoonsa röllin sijainnin, jotta hän pääsisi antamaan tälle kunnon opetuksen. Uusi sankarimme, Pelieli Mato, lupasi näyttää reitin uuteen ihmeelliseen luolastoon ja röllin luo. Pojat tekivät havainnon, joka vakuutti heidät siitä, että Pelieli Mato varmaan sopisi täydellisesti heidän joukkonsa, sillä heidän tavoin raskaasta panssaroinnista ja tukevasta kypärästään huolimatta ei hänelläkään ollut jalassaan muuta kuin sortsit. Pojat pistäytyvät kotimajassa, söivät ja lepäsivät ennen matkaansa röllin luolaan. Päästyään pahamaineiselle alueelle he kohtasivat röllin, joka hyökkäsi heidän kimppuunsa varjoista yllättäen sankarit täysin.
sankarit pyrkivät taistelemaan, mutta Röllin voimat olivat ylivertaiset, ja osa sankareista sai kovia iskuja ja joutuivat perääntymään, kunnes yksi sankareistamme ihmetteli, missä se Fortionne nyt oikein on, kun kerta uhosi niin antavansa tälle jättiläiselle selkäsaunan. Fortionne oli jäänyt ruokailun päätteeksi pohtimaan luolaston perälle jälkiruokaa ja mietti muun muassa sitä, söisikö hän suolattuja perunalastuja vai sokerin kuoruttamia sieniä. Sokerihammasta kolotti niin kovasti, että hän oli täysin pökerryksissä, lumoutunut ja unohtanut juuri suuren vaaran keskellä olevat ystävänsä, ja hetkellä kun hänen apuaan todella tarvittiin. Onneksi Pelielimato osasi auttaa muita sankareitamme nostamalla heidät takaisin jaloilleen, kun he kompuroivat suurta Rölliä karkuun. Rölli osoittautui yksinkertaisesti liian vahvaksi vastukseksi. Hänelle ei edes 4 sortsisankaria pärjäisi. Pojat kiskoivat herkuista lumoontunutta Fortionnea perässään ja juoksivat syvemmälle uuteen luolaan röllikannoillaan. He pääsivät juuri pienestä käytävästä rollia pakoon. He olivat nyt syvemmällä uudessa pimeyden luolassa ja he päättivät tutkia, mihin tämä luolasto heidät johdattaisi. Luolasta löytyi paljon vanhoja tietäjien kirjoituksia ja pojat ymmärsivät, miten he pystyisivät tekemään useita uusia haarniskoja ja varusteita. Mutta he eivät voineet olla uskoa silmiään, kun he lukivat yhden ohjeistuksen, joka johdatti heidät tiedon äärelle, joka kuvaili aivan uudenlaista teknologiaa, jota he eivät olisi osanneet edes kuvitella todeksi. Ohjeistuksen kirjoituksessa kuvailtiin tarkasti sitä, miten kaarevien rakenteiden erityisellä taidolla taivotettujen materiaalien avulla olisi mahdollista tehdä panssari, joka suojaisi heidän vyötäröään sekä jalkojaan. Pojat olivat pökertyä onnesta, kun he käsittivät vihdoin, että he pystyisivät kotiin päästyään, mikäli he siis onnistuvat vielä ohittamaan Röllin, tehdä itselleen housut. Pojat olivat niin onneissaan, että Snorri lupasi valmistaa kaikille virvoitusjuomaa juhlan kunniaksi. Kohta uljat sankarimme eivät enää kulkisi läpi kylmiä ja pimeitä luolastoja sortseissa.